Hyvää huomenta ja tervetuloa uudelle videolle. Me ajattelin pitää Ninon kanssa tänään tämmönen niinku treffipäivä. Ja Nino alpas leipoo meille heti aamulla sämpylöitä. Niin mä lähden kauppaan ja... Mä jään tekemään taikinaa. Mä käyn siis kaupassa hakemaan noihin sämpylöihin vähän täytteitä. Eli varmaan ihan peruspaprikaa, kurkkuu, kalkkunaa ja appelsiinihua ja tällaista. Siis kauppoja on nyt ollut jouluherkut. Mä en tiedä, onko yleensä tullut jotenkin niin näin aikaisen. Mutta mä rakastan jouluja, joten mulle kyllä kelpaa. No niin, nyt on kaikki tarvittava mukana. Niin osa taikinan tehty ja laitti hakemaan pakettia, niin nyt mä tyhjään kauppaa ostokset ja sitten vaan odotellaan. Mulla on hirveän nälkä nimenomaan ottaa noita sämpylöitä, koska onko mitään parempaa kuin tuoreet sämpylät? Ai että. No niin, sitten taikina kohonnut niin kuin näkyy ihan hyvin. Sitten aletaan leipomaan. Mitäs muuta meillä on ihan tänään ohjelmassa? Ollaanko me päätetty edes vielä? Ei oikein. No miten iltapäivällä voisi mennä tyyli vähän kierteleen kauppoja ja sitten syömään, jos illalla pitää kunnon leffailta pitkästä aikaa. No niin, sit ruvetaan voitelemaan. Mä otin tän helpoimman osuuden tästä. Ne ei näytä tossa vielä niin hienolta, mutta kai. Uunin jälkeen. Hyvin, että tää taikinakäsi juttu. Ällöttävää. Siis mä hankataan aina jotain kumihanska, kun mä teen taikinaa, kun mä jotenkin menee kylsien alle ja muuta, mä tykkään. Saaks ne heittää uuniin? Joo. Sitten pitää vaan vahtia, että miten ne milloin ne on valmiit. Sinne meni. Sitten laitetaan valmiiksi nämä meidän sämpylän täytteet. Joo. Tiedetään kurkut ja paprikat ja muut. Näytä noin sämpylät, ne on kohonnut. Onko? Näyttää hyvältä. Nyt mä näytän teille kätevimmän tavan leikata kurkkua. Se on tietenkin juustohöylä. Tulee täydellisen kokoisia. Ja niin. Ja nyt tää on oikein tää on niin kova kurkku. Noin. Tää on kätevää. Näin. Paprikaa. Paljon näitä tarvii. Sitten vielä salaattia. Pestään vaan. Mulla on vähän kylmä, niin niitä vähän niinku lämmittelee samalla venaa. Mietinkin, miksi sä oot siihen. Mä en tiedä, mulla on kylmää, vaikka se hakee hupparia, mutta niin lämmittelen tähän. Ja sitten nää tuoksuu niin hyvältä, niin tää oli hyvä paikka. Mä en malta oottaa. Mä haluan syödä jo. Hyviltä, kyllä. Niin näyttää. Mä sanoisin, että ne on. Ai. Nom. Katsotaan pohjaa. Mä olin niinku äidin refleksit. Sitten annetaan hetki niiden... Mikä se on? Jäähtyy. Siinä olisi meidän valmis aamupalapöytä. Näyttää niin hyvältä. Nom. Totuuden hetki. Pientä höyryä. Näähän kuumia, mutta me ei malta ottaa enää. Tai mä en malta. Sitten vihreätä oivarinia, eli paras voi kaikista. Meillä ei varmaan ikinä ollut muuta voita muuten edes. Ei niin. Meillä niinku. Ei niin. Meillä oli lapsena aina kotona keijua, mutta on paljon parempaa. Meillä oli minilättää. Mikä? Minilättä. Mikä se on? Mikä oli teillä, mitä teillä tehtiin kotona ruokaa eniten? Varmaan makaronia ja jauhelihaa. Meilläkin varmaan oli joku tommonen perusmakaroni. Varmaan spagettia ja jauhelihakastiketta tyyliin. Jotain tommosta. Siinä on ihmisen nyt sämpylä. Nyt käydään päälle. Käydään päälle. Nää on tämmöset aamupalatreffit nyt ensin. Maistetaan. Todella hyvää. Nyt on syöty, oli ihan super hyvää ja seuraavalla lähdetään molemmat treenaamaan ja sitten sen jälkeen jatketaan treffipäivää. Pari jäi vielä niinku talteen. Joo. Mä teen näitä varmaan hamppareita myöhemmin. Nyt on käyty treenaamassa ja suihkusalta tämmönen pikalaittoutuminen ja sitten lähdetään syömään ja shoppailemaan. Pitäis vielä päättää kanssa, mitä mä puhuin, mutta mä menen aika sellainen rentoon ravintolaan, niin sitten ei tarvitse laittaa mitään niinku fancy, mutta jotain kivaa. Sitten on paita saatu päälle. Mutta on kyllä kiva. Jep. Suolasuiketta pari. Se on siinä. Se oli nopea laittautuminen. Tää on tää ero, että Ninolla menee 2 minuuttia laittautua ja mulla vähän enemmän. No niin, tässä on sitten meidän asutreffeille aika tämmöset rennot, mut siistit. Jep. Aika syksy tulee, niin on pientä villaa ja tällaista. Niin. Joo, ja nahkaa. Niin. Mutta toi on kyllä hyvä fitti, koska on itse valinnut sen, niin... No niin, sit lähdetään. Palat vielä pois. Noin. Mä ajattelin, että mennään yhteen meidän lempparipaikkaan Momentoon syömään. Me ei oltu pitkään aikaan, siis koskahan viimeksi? Varmaan puoli vuotta sitten. Siellä on ihan sairaan hyvää semmoista karribroileria, niin mennään syömään sitä. En malta oottaa, mun tekee niin paljon mieli. Mä otan myös jäätelöä, mitä mä illalla sain, koska mä en ole pitkään aikaa syödä jäätelöä. Ja mä pitää kunnon leffailta, niistä haetaan jotain kunnon herkkua paljon.
musiikkia ja istun lämpimässä autossa, niin jotenkin niin mukavaa. Se on kauhean nälkä ihmiset. Niin on. Ihan hirveä nälkä. Ja täällä tuoksuu ruoka, niin nyt tulee vielä enemmän nälkä. Mut kohta. Täällä on kaikkea muutakin kyllä, mitä tekis vielä testaa. Niin jo. Siis jos te käynyt Momentos, niin käykää. Nää ainakin Tää on kyllä, vaikka ei ole nyt käyty hetken, niin on yksi parhaista. Niin jo. Semmonen niinku rento, mut vähän siistimpi kuin mikään mäkkäri tai tälleen. Niin. Vähän niinku Pantsa. Joo. Tää. Nyt saatiin ruuat ja vitsit näyttää hyvältä. Yes. Nam. Onks hyvä? Oh. Siis tää karridippi on niin hyvää. Tää on niinku kotiin semmosen purkin. Tän kanan päällä on vielä ananasta, ja mehän molemmat rakastetaan ananasta. Niin tossa on niinku kaikki niinku, mistä me tykätään. Itsekin se on tullut kauppahalle, mutta tänne vähän kiertelee, niin on miettii tässä ottaisiko se mochia. Mä en oo ikinä maistanut. Japanista olla mochia silloin kauan sitten. Oliko se hyvää? Mä en muista kyllä. Mä en oo ikinä maistanut, sä vois kyllä ottaa, niin mä ottaa pienen haukun. Mikä maku? Olisiko suklaa tai... Siis mangokin voisi olla hyvä tai mansikka. Siis täällä on niin hyvän näköisiä donitseja. Mä oon vaan niitä ääni tosta ruuasta, että nyt ei tee mieli, mutta näyttää kyllä ihan sairaan hyvältä. Kuinka söpö? No niin, sitten testataan. Mulla ekaa kertaa ikinä testassa mochi. Mitä tää niinku on? Täällä on jäätelöä sisällä ja... okei. Mä en muista, onko päällinen jotain marsipaania. Mä en kyllä tykkää marsipaanista. Mä en tykkää mistään överimakeasta. Mä veikkaan, että mä en tykkää tästä. Mut testataan. Eli et tykännyt? Joo, mä en tykkää. Jotenkin liian makeata, jos mä tykkään tästä koostumuksesta. Maistuu limalta. Tai tuntuu. Ei oo mun juttu. Tykkääksä sä? Eihän mikään makea on mulle paha, mutta mä en tiedä miksi näissä on tullut niin iso, vai onko näistä tullut iso juttu? On. Ei nää niin hyviä oo. Mä annan 1/5. Tää limajuttu on tavallaan ihan hauska tuntusta. Niin. Siis onhan noin söpöi. Mä haluaisin tykkää noista, mutta en mä kyllä valitettavasti tykkää. Tää oli semmosen niinku tosi oversize villapaita. Mä oon sen vissiin, että mulla on rootsit ja tosi iso villapaita niinku pelkästään. Niin se olisi niinku etsimässä. Tää olisi kiva tämmönen ihan perusvalkoinen pitkä hieru. Näissä on aina ongelma, näistä näkyy niinku läpi. Niin onks jollain joku häkki, millä saa... Tai mitä vielä pitää alla, ettei näkyisi valkoisista paidoista niinku rintsikat läpi. Mä en oo vielä keksinyt tähän mitään ratkaisua. Me oltiin H&M Homeen kattelemaan, löytyisikö täältä jotain kivaa vilttiä meille olkkariin. Jos mulla on pitänyt ostaa tämmösen jätti jääpalon muotteihin ja nyt tuli Klasulla vastaan, niin otetaan nää mukaan. Koska mä jaksan aina niitä pieniä, kun pitää täyttää koko ajan, otetaan tämmönen iso. Mitäs muuta me tarvitaan? Puhelimen kamerateline. Niin joo. Ja niin onhan, että mä tarvin puhelimen joku telineen, niin sisällä kanssa. Nyt kun sä kuvaat näitä puhelimia, niin se on ärsyttävää se asettelu, niin se helpottaa aika paljon. Nyt löytyi puhelinteline ja sitten käydään vielä viimeisenä puskissa. Tyyny löytyi. Meillä on aina 2 tyynyä, niin se toinen on jäänyt jonnekin. Niin mulla ei 2 viikkoa ollut toista tyynyä. Nyt on. Nyt vihdoin. Hui. Vähän iski väsy, mutta nyt käydään Prismas hakeis herkkuja ja sitten mennään kotiin ja mulla otetaan ihan vähän töitä ja sitten pidetään meidän leffailta. Kyllä. Se varmaan sen takia, kun pitkään aikaa syönyt noin paljon ja sit kun kierteli, niin se vei kaikki voivat. Mulla on tietenkin irkkareita, koska irkkarit on paras herkku, mitä löytyy. No. Mä en jaksa laittaa kukaan. Mikä on tämän päivän jäätelövalinta? Otan 2. 2? Aha. Toinen on tupla. Piparkakku vai kolmas? Mut toi on kyllä aika suklaa toi tupla, niin olisiko piparkakku hyvä? Tarvitaanko me muuta? Ei varmaan. Tähän väliin nopea editointi ja sitten päästään loppuillaksi chillaamaan. Mä pesin nyt uuden jääpalamuotin, niin nyt laitetaan pakastimeen, niin saa huomenna heti aamulla testata. Nää on kyllä ihan sairaan isoja, tää on niin kätevä. Tää on aina pelottavaa laittaa. Näin. Meillä on siis aina valkoiset lakanat. Tulee sellainen hotellifiilis, kun on valkoiset nämä petivaatteet. Taas mä haluaisin joku semmoset tumman harmaat tai
veiket osa kans kivat, mutta silleen neutraalit värit silleen rauhoittaa mua, niin pitää olla neutraali. Mutta olisi kiva testaa myös kyllä jotain tommoista niinku muuta neutraalia väriä. Siis ihanaa mukkeja. Tekis mieli vaan mennä heti nukkumaan tähän. Mä rakastan syksyä tästä, kun tulee pimeät illat ja saa laittaa kynttilä päälle ja kunnon tunnelman. Mahtuukohan tää tänne? Mä otan tän sikuttain. Mahtuu. Nice. Tuntuu ihan ekstra kivalta, kun on freesit kynttilät. Koska ne jotkut ei syttyneet enää. Ei niin. Mitä mä otan keskelle? Näin. Meidän yksi lempijuttu kotona on pelata jatsia. Ja me pelataan melkein joka ilta. Niin nyt on meidän joka ilta sen jatsin välin aika. Vähän kakkosia. Tämä on kyllä melkein suora. Vähän kakkosia. Niin, pisteitä lasketaan. Mä vähän veikkaan, että Nino voitti, koska se sai jatsin, niin mä veikkaan, että aika selkeä voitto. Vai onko? Elisalla pisteitä 236 ja mulla 297. No niin, eli aika selkeä voitto. Tällä kertaa voitin. Mut huomenna uusi yritys. No niin, sit koitetaan löytää leffaa. Mä katson nopea, mikä ihme tää on. Katoppa se oma lista, mä antoin sinne jotain ylös. Gifted vaikuttaa vähän hyvältä. Meillä on sika vaikea löytää leffaa, kun mä en niin tykkää katsoa edes leffoja, mut sitten leffaillat on kuitenkin kivoja. Et pitää olla tosi hyvä leffa, että mä eksän katsoa. Mä oon niinku enemmän sellainen sarjatyyppi kuin leffa. Palataan silleen 10 minuutin päästä, kun saadaan valittua leffa. Silloin kun Elisa otti karkkeja, mä otin yhden karkin sieltä, koska oli tullut tämmönen uutuus. Ananasrinkula. Niin. On tosi hyvä. Maistuu siis ihan ananakselta. Siitä tölkki ananas, mutta silleen kirpeänä. No niin, pitkän pohdinnan jälkeen päädyttiin siihen ensimmäiseen vaihtoehtoon, eli Gifted-nimiseen leffaan. Ja toivotaan, että on hyvä. Mä luin vähän netistä arvosteluita, niin ainakin vaikutti silleen ihan hyvältä niiden perusteella. Niin nyt haetaan herkut ja ruvetaan katsomaan leffaa. Mä en tiedä tekeekö muut tätä, mutta mä pidän aina irttareita jääkaapissa. Mun mielestä jotenkin niin paljon parempia, kun ne on vähän silleen viileitä. Mä en tiedä, onko se outoa, mutta niin mä teen. Onks hyvää jätskiä? Yksi parhaista mitä on. Oli ihan hyvä leffa. Mikä sun MP on? Joo, siis oli hyvä leffa, mutta vähän liian. Ehkä sen piti keskittyä aika paljon. Vaikka se oli vähän ehkä rennomma. Mutta oli toi ihan hyvä. Oli sille yllättävän hyvä, koska nyt viimeiset 3 leffaa, että mä oon katsottu tätä ennen, niin on ollut ihan hirveitä. Niin. Oli toi joo. Oli niihin verrattuna. Niihin verrattuna joo. Mut pitäis useammin pitää tämmösiä niinku treffipäiviä, että oli tosi kiva. Niin nyt koetetaan ryhdistäytyä ja pitää useammin. Mutta kiitos kun katsoit videon ja nähdään seuraavalla videolla. Kiitos. Nähdään. Moi. Kiitos.